Eräänä kauniina ja aurinkoisena päivänä Esa ja Ismo suuntasivat kohti Assembly 2005 tapahtumaa. He eivät vielä pakatessaan tienneet, mitä matka toisi tullessaan ja kuinka se muuttaisi heidän elämänsä lopullisesti. Esa oli pakannut matkaa varten paljon B1-talmehua, koska mehän tiedämme kuinka hyvä se on vatsalle ja koko ruumille, ja tietysti vanhan kunnon Pentti huminsa. Ismo taaskin luotti energiajuoman ja boom headshot ranteensa voimaa, joka toisi hänelle vielä VCG-paikan ja paljon famea. Esan kulkuväänlineenä oli vanha kunnon Fiat Uno, joka ei koskaan petä, kun taaskin Ismo lähti matkansa mutsin kyydillä ja taas joutuisi kuunnella kuinka Ismo vaan pelaa eikä hänestä koskaan mitään voisi tulla. Assemblyn saavuttua Esa alkoi etsimään rullakkoja ihme ja kumma nopeasti löysikin yhden. Rullakkoa lähestyessään Esa huomasi, että Ismokin yritti kahmia vapaana olevaa rullakkoa ja lisäsi vauhtia. Juuri ennen Ismoa Esa sai näppinsä rullakkoon, mutta Ismo ei hevillä luovuttanut, koska kuten me kaikki tiedämme, vapaan rullakon löytäminen on kuin lottovoitto. Esa pakattuaan lähti jonottamaan tarkistusta ja tietysti Ismo tuli taas juuri samaan aikaan jonoon ja alkoi töniä Esaa yrittäen päästä edelle. Taistelu jouduttiin käymään hieman huomaamattomammin, koska pelottavan näköiset järjestäjät mulkoilivat Esaa ja Ismoa pahasti. Lopulta Ismo voitti kamppailun ja pääsi tavaroiden tarkistukseen ensimmäisenä. Tarkistuksessa pelottavan näköiset järjestäjät alkoivat heti tutkimaan Ismon tavaroita ja kyselemään kysymyksiä, kuten löytyykös pojalta teräaseita, onkos noissa pulloissa sitä itseään. Vuosia kestävän tai ainakin siltä tuntuneen tarkistuksen jälkeen Ismo pääsi sisälle areenalle ja huomasi harmiksettaan järjestyksen valvojat tunsivat jo monennetta kertaa käyvän Esan ja päästivät hänet helpolla läpi, eivätkä edes avanneet hänen pakkauksiaan. Kävellessä paikalleen Ismo huomasi, että Esa seurasi häntä uhkaavasti ja pian saikin huomata harmikseen, että Esa istui aivan Ismon vieressä. Ismo kasasi tietokoneen ja alkoi heti treenaamaan BCG-turnausta varten lempiservollaan, kun taaskin koottuaan koneen Esa katsoi uusimmat uutiset netistä ja alkoi tekemään Enter-demoaan. Lauantaina alkoi olla demoesitysten aika ja Esa oli juuri saanut demonsa tehtyä. Ismo oli pelannut taukoimatta tiesi olevansa valmis vaikka millaiseen vastukseen. Valot pimenivät ja screenillä alkoi pyörimään demoesitykset. Esan työ sai raikuvat uploadit ja Ismokin oli yllättynyt, miten hienoja töitä oli tänä vuonna näytillä. Demojen jälkeen oli VCGn vuoro ja Ismon ranne ei pettänyt. Esan oli pakko myöntää, että kyllä pelaamisestakin taidetta saa, kun sitä rakastaa. Palkintojen jaossa Esa sai tietysti ensimmäisen palkinnon kuten Ismokin, ja heidän erimielisyydet Assembly 2005 tarkoituksesta häipyivät käsi kädessä auringon laskuun. Ei tästä tuu kyllä jätkät yhtä mitään, hei otetahan tää hoito alusta.